18 vuotta sitten toukokuun 2. päivänä vuonna 1986 pienessä Korten kylässä Korsikan saarella elettiin yhtä suomalaisen moottoriurheilun mustimmista päivistä. Henri Toivonen ja hänen amerikkalais-italialainen kartalukijansa Sergio Cresto menehtyivät rajussa ulosajossa. Henri oli kauden alkajaisiksi juhlinut Monte Carlossa huikeaa voittoa, joka tuli uskomattoman taistelun jälkeen. Vuosikausia erilaisista murheista ja vajaista sarjoista kärsinyt Henkka oli hyvässä vedossa ja maailmanmestari suosikki numero 1. Lancia-tallin kokemukset Korsikalta vain vuotta aiemmin olivat murheelliset. Silloin Attilio Betteka menehtyi ulosajossa. Monilahjakkuus Henri Toivoselle asfalttitiet maistuivat, mutta heti kisan alussa oli tekniikkaongelmia. Edellisellä pätkällä niin mulla jäi 3 päälle, mä ajoin viimeinen 6 kilometri 3. Mä en näe, onko se toi selektiivi vai vaihdelaatikko. Se saadaan kuitenkin nopeasti kuntoon. No mä en tiedä, jos se on vaihdelaatikko, niin me ollaan seuraavan pätkän jälkeen Campo de Lorossa, baarin puolella. Matka kuitenkin jatkui ja flunssaisenakin Henkka todisti olevansa kiistatta sillä hetkellä maailman nopein kuski. Pohja-aikoja syntyi kuin liukuhihnalta ja johtomarginaalia oli minuuttitolkulla. Tiet olivat kuitenkin rankkoja ja kilometrejä kertyi sen verran, että tämän päivän Korsikan ralli on enemmänkin sprinttikisa. Tää on todella älytön kilpailu siis. Mulla on nyt taittu yli 4 tuntia pikataipaleita, eli Jyväskylän suuret periaatteessa tänään. Et tämmöisen modernilla autolla, niin mun mielestä ei tämmöistä kilpailua voi ajaa. Tää kunnon päälle. Tää käy kunnon päälle, eikä riitä aivot tähän touhuun. Vain hetki tämän jälkeen tuli suruviesti. Lancia oli paiskautunut ulos tieltä ja syttynyt räjähdysmäisesti tuleen. Mitään ei ollut tehtävissä ja maineensa huipulla juuri paistatellut tulevaisuuden sankari oli poissa.